Moikka ja tervetuloa Karavan koeajon pariin. Ranskalaisen perheyhtiön Rapidon matkailuautot on kasvattanut suosiotaan Suomessa. Tänään me tutustutaan yhteen heidän puoliintegroituun malliinsa. Kyseessä on 749 pitkästä 696F Skandinavian Exclusive Premium Edition mallista, joka tunnistaa ulkoiltapäin helposti tästä siniharmaalla metallivärillä maalatusta ohjaamosta. Keulalta löytyy ohjaamon sävyjen mukaan maalattu etupuskuri sekä musta kiiltävä maski, jossa on kromiset, kapeet koristelistat. Punainen power-teksti on kertomassa siitä, että tässä meidän koeautossa on Fiatin alkaemoottoria tehokkaampi kone alla. Tätä autohan saa 140, 160 tai 180 hevosvoimaisella moottorilla. Tässä autossa meillä on 160 hevosvoimaa ja se on yhdistetty Fiatin uuteen 9-loviseen automaattiin. Mutta ennen kuin me päästään koeajamaan tätä, niin käydään vähän katsomassa, miltä tämä muuten näyttää ulkoa. Tässä Skandinavian Exclusiivissa ja Premium Editionissa on todella kattava vakiovarusteiden määrä. Muun muassa nämä 16-tuumaiset alumiinivanteet kuuluu siihen. No jos me muuten katsellaan tätä auton väritystä ja ulkonäköä, niin ainakin mun mielestä aika tyylikkäästi tämä ohjaamon siniharmaa sävy jatkuu tänne asunto-osaan, tänne kylkeen. No tästä löytyy sitten iso ikkuna, joka sen lisäksi, että se tuo valoa tonne sisätiloihin, niin se ainakin auttaa muun muassa, että jos ajetaan vinon risteykseen esimerkiksi, niin täältä ikkunan kautta näkee sinne kuolleeseen kulmaan, että tuleeko autoja, mikä on sinänsä ihan yksi jopa turvallisuusasiakin. Okei. Asunto-osan ovi, ikkunallinen löytyy, jonka jälkeen tässä on jääkaapin ritilikkö. Ennen takatallia, niin tässä takapyörän jälkeen löytyy täältä harmaavesisäiliön tyhjennysventtiili, hana ja putki. Tässä autossahan on 90 litrainen lämmitettävä harmaavesisäiliö. Mutta nyt mennään katsomaan sitä takatallia. Tämän 70x80 luukun takaa löytyy reilun kokoinen takatalli, jonka korkeus on säädettävissä. Nimittäin täältä nappia painamalla tässä takatallin yläpuolella oleva parisänky nousee moottorien avulla ylöspäin parikymmentä senttiäkin tarvittaessa. Silloin tänne saadaan noin metrin korkuinen takatalli. Tämähän on lämmitettävä. Täällä on Truman ilmakierto. Sen lisäksi täältä löytyy kiinnityskoukkuja ja tää on valaistu talli. Ja sitten tuolta toisesta laidasta niin löytyy vielä auton sähkötekniikkaa. Siellä on latureita ja sen sellaista. Lähdetään katselemaan nyt tuosta, minkä näköinen tämä auton takaosa on. Perän koristelua hallitsee keskellä oleva iso Premium Edition tarra ja tietenkin tähän koko muun auton väritykseen sopivat raitateippaukset. Sen lisäksi tässä on puskurin yläosassa tämmöinen tyylikäs grafitin harmaa lista, joka jatkuu sitten täällä Rapidon logon punaisen sävyyn maalattuna takavalojen koristekehyksenä. Pienenä yksityiskohtana sitten nämä pyöreät LED-valot. Mun mielestä erittäin tyylikkään näköinen yksityiskohta. Myös kuskin puolelta löytyy takatallin ovi. Jostain syystä sitä ei ole tehty yhtä isoksi kuin toi toinen puoli. No, pääasia, että kuitenkin pystyy lastaamaan molemmilta puolilta. Takarenkaan kohdalta löytyy raikkaan veden täyttöpiste. Oho, sehän piti meteliä. Ja täällä on sitten kemiallisen WC:n kasetti. Truman pakoputki ja sitten täältä saadaan sitten otettua autoon virtaa. Sitten tuossa edessä on kaasupullot. Luukun alta paljastuu kaksi vierekkäistä kaasupullon paikkaa, mikä on tosi hyvä juttu, koska sitten on helppo tästä vaihtaa. Ei tarvii kelkkoja eikä mitään muutakaan. Tähän Skandinavian Exclusive-varusteisiin kuuluu automaattinen kaasupullon vaihtaja, mikä on kyllä varsin näppärä varuste. Varsinkin silloin, kun keskellä yötä se kaasupullo kuitenkin loppuu, niin sitten ei tarvii kömpiä sängystä ulos vaihtelee pulloa, vaan automatiikka hoitaa sen puolen. Mutta nyt me ollaan katsottu tämä auto ulkoota, niin eiköhän hypätä puikkoihin ja lähdetään kokeilemaan, miltä tämä tuntuu ajaa.
ollaan päästy tien päälle, niin tuntuu siltä, että 160 hevosvoimainen moottori yhdistettynä tähän Fiatin uuteen automaattivaihteistoon niin on aika sopiva tämän koko luokan autolle. Ja tämän auton maksimi kokonaismassahan on 3,5 tonnia, niin ei ole kovin raskaasta autosta kyse. Tässä on vaihdekepin vieressä tämmöinen Drive Mode-nappi, mitä painamalla saa vaihdeltua tämän vaihteiston ja moottorin yhteistoiminnan niin kuin karttaa. Ja ekotilassa ajaessa moottori ja vaihteisto toimii aika verkkaiseen tahtiin. Vaihteisto vaihtaa hissun kissun, kierroksia pyritään pitämään aika matalalla. Nyt ajetaan 70, on 1500 kierrosta moottorin kierrokset. Aika hidas reagointi kaasuun, mutta tällä tietenkin pyritään saamaan mahdollisimman taloudellinen polttoaineen kulutus. Painetaan tuosta Drive Mode-nappulaa ja nyt päästiin tähän normaaliin ajotilaan. Ja selkeästi vaihteistokartta muuttuu. Kierroksia enemmän moottoriin, vaihtaa pienempää ja heti kaasuvaste on ihan toisenlainen. Uskoisin näin, että tämä on semmoinen ehkä jopa käytetyin tila, mitä itse ainakin käyttäisi tässä autossa. Power-tila kun laitetaan, niin se on ainakin mäkiseen maastoon aika hyvä. Sieltä löytyy heti oikea vaihde ja kierroksia nostetaan korkeammalle ja auto saadaan kiihtymään aika rivakkaakin. Jos on tarvetta ohittaa tai muuten vaan mäkisiä maastoja, jossa tarvii sitten eri lailla vääntöä, niin sitten power-tila on ehkä siihen aika sopiva. Tietenkin sitten täytyy varautua siihen, että polttonesteen kulutus on sitten vähän toisenlainen. Mutta heti moottori kyllä ja vaihteisto reagoi tuohon, että jos tulee tuommoinen tilanne, että vähänkin tarvii lisää vääntöä, niin sieltä löytyy heti pienempää pykälää, kierroksia nostetaan ja auto lähtee puskeen eteenpäin. Ajettavuudeltaan tämä on melkoisen mukava auto ajaa. Nyt on kova sivutuuli, niin ei se mitenkään heittele tätä autoa, vaan ihan mukavasti pysytään kurssissa. Tässä autossahan on Ducaton Light 35 alusta levennetyllä taka-akselin raiden välillä. Ja tää on ihan soiva peli niin sanotusti. Maantien nopeuksissa ajaessa niin auton melutaso vastaa aika lailla tämmöstä perus matkailuauton melutasoa, eli moottorin äänet, rengasmelu, suhina ja tuulen suhinat, niin ei mitään erityistä suuntaan tai toiseen, että sen puoleen ihan perusmatkailuauto niin sanotusti. Nyt kun tämä ajo-osuus alkaa olemaan lopuillaan, niin semmoisena yhteenvetona voisi sanoa, että Fiatin 160 hevosvoimainen moottori ja tämä uusi 9-vaihteinen laatikko on oikein sopiva ja passeli yhdistelmä tämän koko luokan autolle, jonka maksimi kokonaismassa on 3,5 tonnia. Riittävästi tehoa, vaihteisto toimii mukavasti oikeastaan kaikilla näillä ajoasetuksella Drive Mode-tiloilla. Mutta aletaan seuraavassa katselee, minkälainen auto tämä on sisältä. 696F puoli integroitu, joten ohjaamohan on suoraan Ducatolta Fiatin ohjaamo. Mutta tässä Skandinavian Exclusive-paketissa on sitten mukana nahkarattia, kromiset mittarin ympäryskoristeet. Tämä on automaattinen, luonnollisesti automaattivaihteiston vaihtaja tässä. Puoliautomaattinen ilmastointi. Sitten pakettiin kuuluu ääniohjauksella toimiva Kenwoodin multimedialaite, jossa on navigaattorit, peruutuskamerat. Sekä täältä löytyy myös sähkötoimiset lämmitettävät peilit. Sitten muita varusteita niin on alamäkiavustin ja myös erikseen vielä niin sutimisen esto. No minkälainen tämmöinen 7,5 metriä pitkä ja 2,35 leveä puoliintegroitu Rapido on sitten sisältä? Ainakin ensimmäinen tunne, mikä tulee, niin tämä on avara, valosa. Tässä suoraan yläpuolella on iso kattoluukku tässä ohjaamon yläpuolella ja molempien sohvien yläpuolella on myöskin sivuikkunat tuolla. Ja sohvista puheen ollen, niin Rapidolle tyypillisesti, niin tässähän on sohvat pitkittäin auton menosuuntaisesti.
Ja tähän mahtuu pöydän ympärille helposti 6 ihmistä, eli tosi avaranoloinen niin kuin puoliintegroitu auto. Liikkumista helpottaa kyllä sitten niin kuin tämä pöytäratkaisu, eli tämän saa taitettua näin puoliksi ja sitten tukirauta sisään, niin tässä on todella helppo kulkea ja tämä pöytähän liikkuu vielä tässä sitten joka suuntaan, että senkin puoleen. Niin autohan on 4 rekisteröity, joten näistä sohvista sitten muuntuu helposti molemmille puolille omat matkustajapaikkansa. Tämän sohvan muokkaaminen matkustajapenkiksi niin ei vaadi ensikertalaiseltakaan mitään ylivoimaisia ponnisteluja, mutta katsotaan kuinka se käy. Meillä on matkustajan paikka tässä. Ja tähän kun ottaa vielä tosta ton kyynärtuen, niin tässä on ihan verrattain mukava paikka matkustaa. Sohvien molemmilla puolilla tässä yläpuolella on kaapit, joihin mahtuu sitten ihan mukavasti tavaraa ja ne on tällaisella painolukituksella. En oikein tiedä, että miksi tässä kahvat on, toimisi ne vaan ihan niin kuin koristeena, kun eihän tässä oikeastaan kahvoja tarvitse. Ihan nätinäköinen kattovalastus ja tämä kattohan ei ole mikä tahansa katto, vaan tähän on 2 hengen sänky, joka tulee tällainen moottoroidusti alas. Sinne mahtuu sitten ihan mukavasti 2 henkeä nukkumaan. Hyttysverhokin kuuluu näköjään varustukseen. Ohjaanpaneelit on sijoitettu aika perinteisesti tänne sisäänkäynnin yläpuolelle. Tässä autossa on Truman ilmankiertoinen lämmitys, aineet kauko-ohjaan järjestelmällä ja se Truman ohjaan on tässä. Sen lisäksi on sähköinen lattialämmitys, jonka kytkin on tästä. Vieressä on sitten ihan normaali tämä käyttöpaneeli, missä on 12 voltin päävirtakytkin, valokatkaisijoita, siellä on vesipumppua, sekä moottorin että hupiakkujen varausten tason näyttö, raikkaan veden ja harmaan veden tasojen näyttö. Täältä löytyy sitten telkkaritelin, että tämmöisen, jonka voi sitten telkkarit piilottaa tänne tämmöiseen ruloverhon taakse. Yläpuolelta löytyy vielä kaappi, jonne saa sitten vaikka jotain muuta medialaitteita kiinni. Telkkari alapuolelta tästä sisäänkäynnistä löytyy Rapido Logon malliset vaatekoukut sekä 149 litrainen jääkaappi erillisellä pakastimella. Ihan hyvän kokoinen jääkaappi. No jääkaapista puheen ollen aletaan tutustua tähän varsinaiseen keittiöön, joka on toteutettu vähän eri lailla Rapidoissa kuin yleisesti muissa matkailuautoissa. Rapidon keittiö on käännetty toisinpäin, eli tämä L kääntyykin tänne taakse. Ja se tuo lisätilaa tähän keittiön ja oleskelutilan väliin. Täältä kansien alta löytyy lavuaari. Ja kun kansi laitetaan kiinni, niin on lisätyöskentelytasoa. Se on sitten mielipidekysymys, onko tämä itse kansi kätevä. Tämmöinen lasikansi vai olisiko se semmoinen irtokansi sitten. Täältä sitten näiden 2 kannen, nämä on nostettavissa erikseen, niin täällä on sitten vielä 2 liettä. Kaasulietta löytyy sieltä, maustehylly, talouspaperiteline. Täällä on 2 USB-töpseliä, valokatkaisia ja näyttäisi olevan sitten 230 virta. Ja sitten hei. Täällä on liesituuletin, joka puhaltaa myös rasvat ulos, että se ei ole pelkkä aktiivihiilisuodattimella toimiva. Katsotaan tänne tiskin alle sitten. Tiskin alla on keskuslukituksella toimivat vetolaatikostot. Ylimpänä löytyy aterin laatikko, mikä ja sitten ne vetää itsensä sisään kyllä. Ja sitten isot
vetolaatikot ja täällä vielä tämmöinen pienempi vetolaatikko. Eli siellä on kolme laatikostoa ja sen lisäksi täällä vierestä vielä löytyy tämmöiset pienemmät laatikot. Että kyllä tässä ihan tavaraa astioille ja muillekin on. Tässä pohjaratkaisussa suihku ja vessa on erikseen. Eli täällä apukuskin puolelle on sijoitettu suihkukaappi. Tässä on aika jännä, että tässä keskellä lattia on pieni pykälä, todennäköisesti jonkun teknisen syyn takia. Ilmeisesti siellä on pyöräkotelo, luulisin näin. Mutta kyllä täällä mahtuu, laitetaan ovi kiinni. Näin. Ja kyllä täällä mahtuu ihan suihkuttelemaan, aika kivastikin on kyynärpäille tilaa. Ja se on muutenkin ainakin mun mielestä todella hyvä, että vessa ja suihku on erikseen, koska samaan aikaan joku voi olla suihkussa ja toinen vessassa. Näin. Katsotaan tästä tämä vessan ovi. Tämähän toimii sitten vielä väliovena tänne ton keittiöolohuoneen ja tämän makuosaston välillä. Sen lisäksi, että tässä on makuuhuoneeseen vielä nämä liukuovet. Sekä vessan että kylppärin katossa on kattoluukku ja sieltä tulee mukavasti luonnonvaloa näihin tiloihin. Täällä on sitten erikseen tietenkin valokatkaisija. Ja tämän peilin takaa, okei, löytyy näin ylöspäin taittuva kaapin ovi. Eli sinne saa sitten kaiken näköistä tavaraa. Peili on siinä ja pyörähdetään ympäri. Tässä takana on tämmöisellä liukuovella, liukupeilillä saa eroteltua sitten kaappitilaa. Täällä alempana täällä on hammasmukitelinettä, lavuaaria, tyylikkään näköinen hana. Ja sitten kun hätä yllättää, niin täällä on kyllä tilaa isommallekin kaverille. Eli polvitilaa on vielä tuohon seinään semmoinen 30 senttiä. Että kyllä tässä ihan parimetrinenkin kaveri pystyy huoletta pöntöllä istumaan. Että sen puoleen ei ole hätää. Täällä on vielä sitten lavuaarin alla kaappi, missä on lisää tarvikkeille tilaa, vessapaperi. No vessapaperiteline on kyllä pikkasen hankalas paikka, että se on tällä niin kuin selän takana, mutta onpahan nyt kuitenkin. Ja tuolla on sitten pistorasiaa ja pyyhekoukkua. 696F:n makuuhuoneesta löytyy 160 senttiä leveä kahden hengen saarekevuode, joka tällainen esimerkiksi päivä- tai ilta-asennossa niin tämä saadaan työnnettyä tämmöiseen lukuasentoon, että toi yläosa nousee selkänojaksi. Sängyn alapuolelta tästä edestä löytyy leveä vaatelaatikko. Sängyn molemmin puolin löytyy sitten isot vaatekaapit vielä, joissa on molemmissa on hengaritilaa ja sitten vielä tämmöistä tavallista hyllytilaa. Täällä apukuskin puolella vielä, niin täällä sitten on johdot, jossa on tänne muun muassa sitten antennille ja aurinkopaneelivaraukselle jo valmiiksi johdot vedetty. Lisätilaa on sitten tietenkin täällä sängyn yläpuolella, josta löytyy kaksi isoa kaappia. Että kyllä täällä nyt aika mukavasti on vaatteille ja muutenkin niin kuin tavaroille kaappitilaa.